Nyt mennään kotiin. Korpiparka. Noi, juoppas siitä lämmitä. Kiitos, isä. Kerroppas, kuinka oikein putosit kaivoon. Korppi sinne ensin putosi. Minä yritin auttaa häntä ylös. Kuinkas Korppi sinne joutui? No... Joo, kerron kaikille, että Alfred on valepukki. Korppi! Korppi! Taidanpa ymmärtääkin. Mutta kun minä lupasin olla kertomatta. No, sitten ei puhuta siitä enempää. Ai te kaverit. Taisi olla kovat paikat. Miten se Alfred? Alfred, tule huomenna kauloon. Kertoiko hän mitään minusta? Sen, että kompastuit ja putosit kaivoon. Niinkö se kävi? Vale. Vale? Niin, Alfred tönäisi minut tahallaan. Olihan keljutemppu. Niin oli. Sanoiko hän mitään muuta minusta? Ei mitään. Mites Alfred sitten itse joutui kaivoon? Hän kompastui johonkin ja putosi. Hei, miten menee? Valepokki. Mäntti. Alfred! Moi, Korppi.